Oliko sulla jo mua ikävä? Tietenkin. Mitäs sä täällä teet? Mä tulin katsomaan, miten mun kultaseni pärjää. Toivoisit varmaan, että pärjäs tosi huonosti. Miksi sä noin sanot? No miksköhän? Onko tässä kyse siitä, kun mä puhuin lääkärille silloin aiemmin? Mä olen pahoillani. Mä olin huolissani. Sähän lamaannuit kokonaan, kun kuulit kotiin pääsystä. Muistatko? Muistan. No sitten sä varmaan ymmärrät, että mun piti puhua siitä myös sun psykiatrille. Mutta sähän tunnut voivan oikein hyvin. No nyt kun sait asiassa kerrottua, niin se varmaan voitkin sitten poistua. Voitaisko me puhua ihan kahden? Sun ei ole pakko suostua tommoseen. Kai me voidaan. Ootko nyt ihan varma? Joo. Mitäs tykkäät tästä asunnosta? Onhan tämä. Persoonallinen. No on tää nyt viihtyisämpi kuin se sairaala. Ja kahvikin maistuu aina kahvilta. Mentäskö me jo ihan asiaan? Mennään vaan. Mä olen iloinen, et sä heittänyt mua ulos täältä. Vaikka Sergei taisi toivoa sitä. No se nyt vaan haluu suojella mua. Mielestäni on tosi sulosta. Onhan se. Mutta se ei voi kuitenkaan päättää, ketä sä tapaat ja ketä et. No päätinhän mä nytkin itse. Ja mä olen ylpeä susta. Se osoittaa, että et sä anna kenen tahansa pompotella sua. Niin, ja se pätee myös suhun. Ja etenkin muhun. Mä tein virhearvion, kun mä epäilin, et sä pärjää avohoidossa. Anteeksi. Äidin rakkaus vaan joskus ylittää järjen. Me ollaan oltu jo liian monta vuotta erossa toisistamme. Ja se on kokonaan mun syy. Ei pilata tätä uutta alkua. Eihän. Ei. Kiitos, kulta. Sä se et päässyt kovin kauas. Mitäs valheita Mariannalle syötit? Eikö me voitais tulla toimeen? Mulle on hivenen raskasta väistellä sua monta kertaa päivässä. No ei tarvii väistellä, kun pysyt kaukana tyttärestäsi. No se on mahdotonta. Me kun ollaan Mariannan kanssa entistä läheisempiä. Sait sitten manipuloitua sen puolellesi. Mä olen Mariannan äiti. Ei mun tarvitse manipuloida ketään. Sä voit olla kuule ihan varma, että mä seuraan sun jokaista liikettä. Ihan jokaista liikettä. Turhaan sä poika mesoat. Mä rakastan mun tytärtäni. Enkä mä tekis mitään, mikä vahingoittaa sen. Miten ihana päivä. Eka aamu uudessa kodissa ja sun kanssa piknikillä. Sitten mä sain vielä äidin kanssa sovittua. Mitähän vielä? Sä tarvitsis siis luottaa siihen sun mutsiisi.
No onhan se vähän outo, mutta se oikeasti haluaa mun parasta. Voisit sä yrittää sietää sitä? Olisi mulle tosi tärkeetä. Kun mä en halua, että se jouduttais pettymään siihen. No mä siedän sitä. Mut vaan sun takia. Thank you.